9 Andreev, 10 Lobanovski. MM-kisojen jälkeen valmentaja Konstantin Peskov sai lähtöpassit ja näin ollen Lobanovski 43 vuotta antamasta. Ja sinne menee heti maaliin. Siinä ei päässyt suomalaispuolustus lainkaan tuohon väliin ja kuin tuulen nopeasti sieltä sitten tullaan ja peli on 1-0. Kun ottelua ei ole edes kunnolla päästy alkamaan, maalintekijä on numero 5. Suomalaiset erottuvat siis hyvin valkopaitaisina, Neuvostoliitolla punaiset paidat, joukkueiden normaalit perusvärit. Siinä maalintekijä Paldatta, sitten Lotchinski, mutta Kymäläinen katkaisi ja antoi hyvin heti käynnistyksen. Utriainen menettää, Burjak, Shengelia, mutta Turunen otti pallon pois, kaikki. Ne oli Shengelia, Lotchinski, Burjak. Burjak uudelleen. Saa pistosyötön, mutta suomalaiset leikkaavat hyvin tuohon tilanteeseen väliin. Burjak vetää, mutta Huttunen korjaa hyvin pallonsa syliin. Oganestian. Ja jälleen vaarallinen tilanne. Kymäläinen oli eksyksissä. Erittäin pitkä veto, mutta siellä siitä Himanka saa pallon aivan kuin suurilla ja vetää kovaa, mutta maalivahti Dasajev torjuu siinä Norjan Lilleströmissä pelaavaa. Burjak. Kymäläinen välissä, mutta ei onnistu, vaan Shengelia oli nopeampi. Huttunen kuitenkin. Neuvostoliitto tulee jälleen. Lotchinski kääntää maalille pahasti. Siinä Shengelia tavoitti pallon. Edelliskerran 12 pakkasasteen peli ei tällä kertaa uusiutunut, vaikka silloinkin pelattiin lokakuussa, kuten nytkin. Granskog epäonnistuu. Ja siitä pääsee aivan suoraan pomppupallosta sitten Burjak vetämään. Hän ei saanut asetettua palloa, nyt tulee paha vastahyökkäys Neuvostoliitolle. Ylivoimahyökkäys 3-2 vastaan. Ja näin pääsee etenemään aivan suoraan. Huttunen tulee vastaan. Ja vielä jatkuu tilanne. Kyllä siinä oli nyt tosiaan vaarallinen tilanne. Neuvostoliittolaiset suorastaan kyllä möhlivät tuossa. He eivät pelanneet tilannetta loppuun. Hyökkäyspäästä rynnistävät voimakkaasti. Katsotaan millainen tilanne tästä tulee. Ja hieman ohi. Tosin kyllä tällä kertaa meidän Valve. Valve ei ole päässyt. On paha tilanne. Valve antoi taaksepäin. Maali on tyhjänä. Huttunen poissa pelistä. Mutta sieltä tuli kuitenkin sitten sellainen. Valve on menossa. Turunen edelleen etenee rankkarialueelle. Keskittää hyvin. Mutta Paldassa on päällä. Hän on vaihtomies. Tuli siis Shengelian tilalle. Demjanenka. Harhautti Turusen. Andreev pääsee vetämään kohti yläkulmaa, mutta katsotaan sitten millaiseksi tuo Suomen kenttäjärjestys muodostuu. Ja pelastaa aivan maaliviivalta. Siinä oli Jevtushenka. Esa Pekonen toiseksi puolustajaksi. Se on siis tämä taktinen siirto. Kyllä, Esa on täällä oikean puolustajan paikalla Aki Lahtisen tilalla. Mutta nyt Andreev menee ja kiloittaa pallon maaliin. Ei siinä auttanut mikään. Tilanne on nyt 2-0. Maalintekijänä Sergei Andreev ja toista puoliaikaa pelattu 11,5 minuuttia. 2-0. Ja kyllähän Neuvostoliitto Burjak vetää päin muuria. Turusen jalkaan suoraan ja Olli Huttunen. Bessonov. Paha mylly päällä. Burjak.
vetää kohti ylänurkkaa hieman ohi.